Terve vaan kaikille. Tässä nyt pari päivää tahkottu tätä Pokemon Go:ta. Välillä puhelinta ulkoilla otettu yksi ja välillä vuorotelle ja välillä porukassa ja on päästy jo vitoslevelille. Kerätty yhteensä, mistä sen näki, 36 Pokemonia. Ja kävelynopeutta puhelin liikkunut suunnilleen 18 kilometriä. Ihan hyvin jo onnistunut. Eilen oli serverit aika paljon jumisava. Tänään ei ole ollut enää mitään heikkoa. On päästy evolvaamaan ja kehittämään muutenkin näitä pokemoneja, vaan nyt alkaa olla tilanne se, että pitäisi löytää niitä pokestoppeja ja uusia paikkoja, mistä pokemoneja voisi löytää. Siinä on vaan muutama pikku ongelma. Lähetäänpä tonne pihalle kahtoon, niin mä näytän siellä, mitä ne ongelmat on. Täällä sitä ollaan nyt sitten ulkona. Itse asiassa ollaan parhaassa paikassa, mistä on onnistuttu pokemoneja nappaamaan. Tai oikeastaan ainoassa paikassa. Niitä on tämän pyörätien varrella noin 300 metrin välein, kun kävelynopeutta liikkuu. Pyörätie menee valtatien vartta tuohon suuntaan 9 kilometriä ja tähän suuntaan 6 kilometriä. Mistään muualta niitä pokemoneja ei ole löytynyt, ei koululta, ei kirjastolta, ei vanhainkodilta. Siellä on uimarantaa, siellä on venesatamaa. Kaikkea mahdollista löytyy, mutta ainoa paikka, mistä on saatu mitään napattua, niin on tämä pyörätie. Munien rikkomista ei voi testata täällä. Naapurilta kuulin, että ainoa pokeareena ja pokestoppi on 6 kilometriä tuohon suuntaan pyörätietä pitkin. Ei toki ole hirviä iso ongelma, kyllähän sinne pyörällä pääsee, mutta jotenkin tuntuu, kun on muiden videoita kahtonut, niin maalla asuvat ei ole ihan tämän pelin kohdeyleisöä.